Millä tavalla tämä eroaa sitten perinteisestä urheilujuomasta? No, tässä on noin 10-kertainen määrä elektrolyyttejä. Siinä on jo aika lailla semmoinen olennainen asia. Eli jos sä katot vaikka tuote X, joka on urheilujuoma, ja katot sitten sen vaikka suolapitoisuuksia ja vertaat sitä tähän, sit ymmärrät jo sen, että tämän kanssa ei leikitä. Tämä on niin kuin oikeasti tarkoitus tehdä se, että vaikka sä olisit maalivahti, joka hikoilee litroittain otteluaikana, tämä riittää pitämään sut nesteytettynä. Eli siinä on se ero. Onko se semmoista kivan makuista, vähän terveyslimpparin tuntuista, jossa pitoisuudet on tosi maltilliset, vai sitten sellaista, joka on oikeasti alusta lähtien suunniteltu täyttämään se tehtävä? Tämän tuotteen alkuperähän menee siihen, että Kärpät pyysi meiltä, olikohan vuosi 2017, että teettekö markkinoille kunnollisen nesteytysjuoman, koska sellaista ei ole Suomen markkinassa. Ajateltiin, että no ei ole kauhean mielenkiintoista, että tehdään jotain suoloja ja sokereita ja tehdään siitä niin kuin tuote. Että me halutaan tehdä jotakin, jolla erotutaan. Mutta sitten me tutkittiin tarkemmin ja löydettiin siitä semmoinen, millä voidaan tehdä omalla mielenkiintoisella kulmalla tuote. Ja näin syntyi Firmitas. Firmitas, se on itse asiassa latinaa ja tarkoittaa kestävää. Ja sitten kuvaa aika hyvin tätä kyseistä tuotetta. Sitä löytyy myös sitruunalimen makuisena. Ollaan oltu sieltä 17-18 vuodesta lähtien liigan johtava urheiluravinnetoimittaja sitten just näissä nesteytysjuomissa ja myöskin palkkareissa. Minkä takia me ollaan erityisen hyviä ja suosittuja tässä, niin kun samaan aikaan kun monet laittaa keinotekoisia makeuttajia täyteen noin omat tuotteensa, niin meillä niitä ei käytetä ollenkaan. Ja sitten kun joukkueessa käytetään tosi paljon näitä tuotteita niin kuin päivittäin, silloin on olennaista, että se tuote, paitsi että se A toimii, B, se on mukava käyttää. Sulle ei tule mitään semmoista turvonnutta tunnetta vatsaan, saati vatsakipuja niistä keinotekoisista makeuttajista, koska monille niiden runsaasta käyttömäärästä johtuen niin saattaa tällaisia oireita tulla. Ja tästä muun muassa tätäkin on kiitelty. Joten laitahan testiin, jos et ole koskaan vielä kokeillut, niin täydellä tyytyväisyystakuulla. Ei muuta kuin tilaamaan joko meidän verkkokaupasta tai sitten kävelet vaikka läheiseen kauppaan, missä näitä myydään. Ainakin Prismoissa kaikissa sitä löytyy ja ihan pian myös sitten Keskolle on lähdössä näitä tuotteita. Sekä monessa muussakin paikassa. Jos bongaat tämän meidän tuotteen ja googlaamalla löydät netistä, niin käy homma omas.